Jarkko Viis, Ilveksen valmentaja, onneksi olkoon. Tärkeä voitto KuPSista hyvällä esityksellä. Miten valmentaja kommentoi ottelua kokonaisuudessaan? Siis voiton merkitys niin varmaan aina on. Että aina halutaan voittaa se jokainen peli, mutta nyt saadaan ensi lauantaille järjestettyä vähän toisenlainen pelitapahtuma. Sillä saa kaikki, joka pelastaa tänään vähemmän isoja minuutteja, niin se antaa pojille sen hyvän hengähdyksen. Ja eka jakso oli vähän vaikea, katkonainen, rikkonainen, mutta haluttiin olla vahvoja myös kontaktipelissä, koska Kuopio on myös vahva niissä ja pojat pisti itseensä likoon. Vähän ongelmia peli avaamisessa, sen jälkeen pelin tasapainossa, ettei oikein löytynyt sitä rauhoittumista siinä murtautumissektorilla. Mutta toka jakso hyvin pojat omaksui sen, miten nopeasti piirreltiin taululle, että miten hyökätään 10 vastaan. Ja tämä oli itse asiassa aika hyvä harjoitus meille sen takia, että harvemmin uhrataan treeneissä aikaa, kun pelataan vajalla tai vajaa miehistöä vastaan. Niin tämä toimi sen takia tosi hyvin. Löydettiin malleja, miten me onnistutaan siinä ja miten huolehditaan kenttätasapainosta. Me ei ehkä tarvitse uhrata 1-2 harjoitusta siihen, vaan tämä toimi siinäkin hyvin. Siinä Ilves meni 1-0 johtoon ja Kuopio sitten alivoimalle ja heti omiin. Miten kommentoit tuota? Voiko löysää puolustuspelaamista? No oli. Kyllä sitten löytyy selvät henkilökohtaiset virheet ja taas niin kuin, tilanteen lukemista ja niistä meillä on vähän rankastu, mutta se oli ensimmäisiä kertoja, että meillä juostaan karkkuun talven aikana ja se oli myös positiivista, niin me pystytään vahvistamaan sitä omaa meidän pelikäsityksen opettamista. Ja hieno maali Kuopiolta, sen jälkeen tiedettiin, että erikoistanteet tulee niille olleen se ase, mutta onneksi kävi tolpassa ja olis mekin voitu tehdä pari maalia lisää. Eli ihan hyvä esitys hiihtoloman jälkeiseksi peliksi. No lauantaina on kuitenkin harjoitusottelu, siellä voidaan kokeilla uusia juttuja, erilaisia juttuja. Joo, ja varmaan kokeillaan yhtä uutta pelaajaa, että pitäisi huomenna laskeutua Pirkkalaan. Eli ihan mielenkiinnolla odotan sitä lauantain peliä kello 20. Ruben, congratulations, great victory against KuPS. Thank you. Your comments on the match? We started a little bit sloppy. I mean, because they were pressing. They were really pressing at us, so it wasn't easy trying to find our feet. But once we got the confidence to slow down the game and just keep passing the ball, just rotating, everything became easier for us. Yeah. So I think, but the second half it opened up. I mean, because they got the red card, so they decided to sit after scoring. So it gave us a lot of open spaces to just keep playing. And Yellow just kept telling us, like, just keep going, don't be frustrated, just keep playing your game. And we just kept rolling the ball, getting them tired. And obviously the second goal came from tiredness. So it was a good game. It was a good game. We fought well, we played as a team. We didn't keep our head down, we just kept our head up. And thank God that we got the 3 points and we to the next round. A great goal again from you, Ruben. Few nice goals also this season. Where do you get this confidence for yourself now? It's just like, it's more like for me, for my role in the team, it's like pass first, trying to find the open spaces and feeding my. But if it's a situation that I just feel like I have to go for it. That's what I always tell my attackers. I tell Emil, Yunus, and all those guys, like, once you see an opening, just go for it. You never know. And then today, when I took the first touch, there was nothing I could do. I couldn't pass anybody. It was only me, and I just went for it. And then I thought it wasn't going in because the ball was moving, and then all of a sudden I saw it go in. So it was a good goal, and I'm happy, thank God. It seems like you, as a team, work very good together. You can find your teammates on the field. Yeah. What things have you been doing this training season with Jallu? I mean, we've been working on, like, build up play more. We'll be working on build up play and the different Yalu shows us, like, the different openings we could use to penetrate. So we've been using that, so we got like 3 options all the time. Anytime somebody gets the ball, there's 2 guys opening up, one is running deep. And also communication during training, after training, we just communicate, hey, this is how I move, this is how I want the ball. So we just communicate and we try to train on it. And there's nobody's ready to, like, criticize somebody for trying. As long as we just keep going, we just get better at it. And that's what has been going on, just training and good communication. Thank you very much, Ruben. Good luck. Thank you. Anto Hilska, tänään erinomainen esitys Ilvekseltä. Miltä se tuntui siellä kentällä? No se meni oikeastaan just niin kuin
meidän käsikirjoituksen mukaan, että meillä oli koko ajan hyvä kontrolli pelissä ja oikeastaan se ainoa löysästi puolustettu tilanne, mistä KuPS sai sit ekalla puolella maalin, niin se piti ne tavallaan KuPSin peli hengissä vielä, että muuten toi oli meiltä mun mielestä erittäin hyvä esitys. Siinä oli juuri ennen Ilveksen maalia KuPSilla ihan hyvä paine. Millä tavoin se Ilves käänsi sen pelin sitten siinä kohtaa? No, kyllä me tiedetään, että me joudutaan välillä puolustaa syvältä ja välillä vastustaja saa pelin pyöriä meidän päässä, mutta ei siitä kannata meidän niinku panikoida. Et me pystytään puolustamaan korkealta ja pystytään puolustamaan syvältä ja se on vaan tärkeää, että ei myydä itseämme ja pysytään jaloilla ja sitä kautta me hoidetaan se. Sitten kun me puolustetaan hyvin, niin sit me päästään myös hyökkäämään ja tänään päästiin sen KuPSin paineen jälkeen heti tekemään 1-0, että se oli ihan hyvin tehty meiltä. KuPSi kuitenkin Ilveksen kanssa oli tasoisessa Suomen Cupin lohkossa pisteessä. Kova joukkue tänään voitettiin. No joo, kyllä varmasti paras tästä lohkosta, tai kaksi parasta joukkuetta pelasi tänään. Ja oli mun mielestä ihan hyvä peli ja paljon kaksinkamppailuja niin kuin KuPSi vastaan yleensä. Ja ne meille, niin kuin me voitettiin paljon kaksinkamppailuja ja sitä kautta se peli kääntyi meille. Et tästä on ihan hyvä jatkaa nyt niin kuin KuPin jatkopelejä sitten pari viikon päästä. Peli näyttää kulkevan kentällä Ilveksellä. Millaisia asioita Jarkon kanssa on käyty läpi treenikentällä? No paljon. Kaikki harjoitteet mitä tehdään niin liittyy meidän pelaamiseen ja kaikki tehdään pallon kanssa. Ja Jallu yrittää antaa meille paljon niin kuin erilaisia malleja, miten vaikka avataan peliä ja miten sit murtaudutaan ja niitä hinkataan tosi paljon treeneissä ja se sit on, tai nyt ollaan hyvin pystytty saada niinku siirtää se kentällekin peleihin, että se on hyvä juttu. Kauden alkuun kuukausi, Veikkausliigan kauden alkuun. Minkälaiset fiilikset se pelaajalle tuo nytten? Kausi lähestyy ja ulkokentät ja ehkä ne nurmentuoksuiset hetket. No kyllä se tietenkin vesikielellä odottaa, että nyt päivä alkaa pitenee ja aurinkokin vähän paistaa, niin pääsis nopeasti vaan pois täältä hallista ja ulos treenaan. Ja kyllä se nyt on mennyt joulukuussa aloitettiin treenaaminen, niin on mennyt aika nopeeta, niin eiköhän tää kuukausikin mene vielä aika nopeeta tässä. Kiitos paljon Anttu. Kiitos.